Tervetuloa uuteen Bravli-videoon. Tosiaan Bravli tuli uusi päivitys. Tai en mä tiedä, onko se tää päivitys tai joku tapahtuma. En mä tiedä. Venää, missä se on täällä? Kattokaa, täältä saa kaikenlaisia juttuja. Legendaarisia startroppeja, esimerkiksi 5 kappaletta. Sitten mä menin lukemaan tää tapahtuman sääntöä. We are deleting toxicity from Brawl Stars. Mä rehellisesti näytin tältä, kun mä luin tän. If the community... 2000. Eli tosiaan, mikä tää eventin idea on? Jos jengi käyttää 10 miljardia kertaa ton yläpeuku, niin kaikki saa 5 miljoonaa startroppeja. Eikö mitä helppoa? Jos jengi käyttää 10 miljardia kertaa ton yläpeuku, niin jengi saa 5 legendaarista startroppeja. Ja mähän en aio tähän eventtiin osallistua. Kattokaa rehellisesti nää mun pinnit. Jos te luulette, että mä vaihannon jonkun eventin takia, niin te ootte väärässä. Tosiaan, mitä me tässä videossa tehdään? Me ollaan extra toksikkeja. Kaikki muut käyttää tätä yläpeukkua, me käytetään alapeukkuja pelleen muuten. Kit ja Butch pelaajatkaan enää toksikkeja, mitä mä tuolle tässä videossa. Okei, mennään pelaamaan. Me mennään rankediin, jolla on niin toksikkeja. Jos yksikään tiimiläinen tekee pienenkään video, okei, no heti lähtiöstä. Nää tietää, että mä oon niin toksikkeja, jos haluat tulla mukaan peliin. Please, sinne koliko okei. Okay. Meillä on Game Grab. Mä bännään Sandy, toi on niin järsyttävä. What? Tämä räväpää on jo estetty. Ei kyllä ole estetty. Ai, mä bännään Karli, en mä tiedä minkä mä bännään. Ja Byron tänne, kiitos. Ai niin jäi, että mä kävin äsken ihan normaalisti kaupassa. Sit siinä kaupan ulkopuolella on perus crackhead, se tulee juttelemaan mulle ja tälleen. Mä en tiedä, mistä tää äijä tuli selittää mulle, se kuulosti siltä, että se polttaa 30 vuotta röökiä. Se kuulostaa siltä ihmeen poliitikolta, joka on TikTokissa. Olen ilkka. Okei, mä saan haukkua sitä. Mut toi oli vaan vertauskuva. Mä olin niinku käynyt ostaa kaupasta Red Bullia. Sit tää äijä jostain syystä kilahti ihan sikana siitä, koska siinä Red Bullissa on sokeria. Se kilahti ihan samalla tavalla kuin tiettikö, että Plants vs. Zombies on se mummo zombi. Sitten kun te lyötte sieltä sen sanomalehen pois, se kilahtaa ihan sikana. Samalla tavalla toi äijä kilahti mulle. Ja mä en tiedä miksi. Sitten mä lähdin vaan helvettiin sen. Mä en tiedä miksi mä kerroin tuon tarinan, jos ei ollut mitään pointtia. Okei, nyt mun pitää lokkina. Mä en oo tehnyt mitään tässä pelissä vielä aikaa. Sieltä kaksittiin heti. Venä, mä en oo nyt yhtään keskittynyt tähän peliin. Vihutiimi johtaa tätä ihan huolella. Pitää laittaa yksi alapeukku. Ei, mutta noin. Oh shit. Ja toi Angela on kyllä niin ärsyttävä. Ei mitä? Mä en oo yhtään keskittynyt tähän peliin. Mä en niinku niin. Okei, noin. Ai, tää on vaan tiimiläistä pika. Okei, toi tiimiläinen kilahti mulle. Tehdään yks pelleen mutta. Mä voin sanoa, että mä en oo tekemässä sitä eventin aikana yhtään yläpeukku. Okei, jos rehellisiä ollaan, mä jokesin ton niin pahasti. Mä en tiedä miten. Okei, pitää olla toksik, pitää olla toksik. Vaikka toi ei tehnyt mitään, pitää olla toksik. Mä vihaan tällaisia positiivisuuseventtejä. Okei. Se kuolee. Mäkin kuolee. Ota ne timut, Krov! Oh my days. Tehdään yks pelleen mutta tolle. Oi, sieltä hyvä hitti, hyvä Krov. Oi, me voidaan vielä voittaa tää. Okei, okay. Krov, sä oot niin huono. Joo, mua ei kiinnosta. Mua ei kiinnosta, mä vajahtaa tota Krovia teen pelleen mate. Ai, me voidaan kyllä itseasiassa voittaa tää, let's go. Okei, okay, nyt Amber, tee duuni. Mä en ihan saa tapettu sitä. No me hävittiin tää peli aika nopein. Mä menen vaan pelaa solo showdowniin pokemon. Psych, mä menen vielä yksi räikki. Please, ei game grabi, ei game grabi, ei game grabi. Painealue, okei. Okay. Ja mä saan ihan ensimmäisen pikin. Mä bännään Mikon, mä en jaksa sitä tässä. Painealue, otetaan Jessi. Ai tiimiläinen, ota toi. What? Ei, mä unohdettiin muuten bännää Sandy. Just se kerta, kun ei muista bännää Sandy, niin tietenkin joku pelaa sitä. Okei, okay, no niin, let's go. Tehdään heti pelleen, mutta mä en tee mitään yläpeukkua. Okei, okay, toi on niin jonnetyyppi. Mä en aio ikin osallistua tähän eventtiin, jos mun pitää olla positiivinen. Okei, okay, Spike, sä oot niin kovin. Spike kuoli helppo. No, mikä yläpeukku? Mä näin sä teet yläpeukku, se on alapeukku. Helppo. Mä selvisin vielä hengissä. Alapeukku for life. Ja helppo. Okei, jos rehellisi olla, mä en tiedä mikä tää video idea. Miksi mä voin vaan olla positiivinen? Miksi mun pitää olla toksik? Oh shit. Ah, me saatiin jo vallattu tää alue. Mulla on muuten hypersärki. Tää on helppo. Mikä muuri tuolla? Okei, sit tehdään tälle. Ja sit mennään. Tää Jessi on niin hyvä hahmo. Helppo. Mulla on mun jättiankka tossa näin rehellisesti. Voit tehdä enää mitään. Oh shit, ne ehkä voikin tehdä jotain. Vena, jos nää tän voittaa, jos nää tän voittaa. Näillä on muuta mahdollisuus voittaa tää. Nää voitti tää! Ei voi olla! Mä oon niin toksik, miss mun alapeukku mä ehtin laittaa sen. Toi ihme muuri klutsasta niin pahasti, minkä toi heitti tohon. Nyt, miksi sä teet yläpeukku? Me hävittiin niin pahasti toi, miksi sä teet yläpeukku? Helppo.
Ei! Okei, mä kuolin. Mä jostain syystä luulin, että mä kuolin. Mä sain kuin deja vu, en mä tiedä. Mä en reellisesti muista, mitä deja vu tarkoittaa, mutta toi vaan sopi tohon tilanteeseen. Okei, tää me voitettiin. 70% ja 24%. Noo. Tuolla taas toi muuri. Eiku, me ollaan vallattua toi alue. Meidän pitää enää mennä tänne ja mun turretkin jo tulee. Turret, tapas se! Hyvä. Ja helppo. Me ehkä voitetaankin tää peli, vielä pitää tehdä alapeukkoa. Probably please, tehkää muuten saa toxic event. Tietysti nyt on tällä yläpeukku event, tehkää please alapeukku event. Koska mä voin luvata, että mä hommaan ne 10 miljardia alapeukku yksi. Kattokaa. Okei, okei. Ui, se osui siihen. Taas toi heitto, eiku nyt toi kusit on muuri. Mähän pääsen tästä, kiitos. Nyt toi Sandy ei kyllä oo saanut mitään aikaa. Heitä vaan se, eiku me ei saa taas vallattua tätä aluetta. Me tehdään tälleen. Mä vihaan näitä muureja. Help up. Ja alapeukku. Come on. Okei, no niin seuraavaksi mennään solo showdowniin. Mun El Primo rehellisesti tippui 950 pokaalista 800. Mä en tiedä miten. Okei, täällä on kittejä. Mä vihaan niin paljon noita. Mä en switchellä. Mä heitin mun kissa jääkaappiin, kun mä vihaan niin paljon kittejä. Okei, en mä oikeesti heittänyt. Älkää soittaa mitään petaa tänne. Mut mä vihaan noita kittejä niin paljon. Ai niin, mun pitää olla extra toxic. Okei, kit. Mä tiedän, että sä oot siellä puskassa. Okei, tää on kyllä ehkä huonoimmista mäpeistä El Primolle. Varsinkin kun koko lobby jostain syystä ampuu. Tän takia mä en saa El Primolle pokaaleja. Mä oon legit hävinnyt 150 pokaalia tässä. Ai, mennään maiseen. Mä en ole niin pitkä aikaa pelaa tällä hahmolla. Okei, heti alapeukku tulille. Mä en oo ikinä nähnyt muuten kellään kultaista maiseen. Mä oon varmaan ainut maailmassa joka tää. Okei, sieltä helppoa hitti. Mitä sä teet yläpeukku? Mitä sä teet yläpeukku? Okei, joo joo, tiimata vaan. Mä tapaa ihan just näistä joku. Koska alapeukku season. Hyvä, tee alapeukku. Poko, mä Suomen tapa poko. Mut tää teki mun mielestä äsken yläpeukku. Sä teit yläpeukku. Se on alapeukku season. Oh fuck. Okei, okay, kit. Jos mä tapaan tää kitin, niin mikä hakee mun kissa jääkaapista pois. Se on diili. Sä kuulit kissa. Jos mä saan tapettua tää kiti. Okei, okay, se lähti karkuun. Okei, okay, näin. Au. Mä tapas se. Oh shit, tää satuttaa mua. Alapeukku season. Tehdään yksi tällainen pikku trolli näillä. Oi! Okei, toi oli aika pikkuinen trolli. Okei, mä oon edelleen muuten maailman paras maise. Okei, no mä kuolin. Okei, nyt tehdään yksi pelleemote. Oho! Mä lupaan, toi oli vahiko. Mä lupaan, toikin oli vahiko. Oho! Ja alapeukku kehi. Mä oon edelleen Suomen paras maise. Okei, tuu vaan buts. Eiku, se haluaa antaa mulle superi. No niin. Oi! Ei, please! Vena, saaks myös Legestar Trappi? Okei, mitä täältä voisi tulla? Joku hypercharge. Vena, mikä tää on? Mikä tää on? Okei, kiitos kun katsoit tätä video. Nähdään seuraavassa videossa.